Nyt mä ajattelin tehdä tän yhden videon, koska te ette oo pitkästä aikaa ehkä tavannut mun yhdet videot, koska nyt mä siis niinku huomaattekin on leikannut tukkaa niin vähän enemmän. Mutta en oikeastaan minä olen leikannut tukkaani, vaan äitini on leikannut tukkaani ja sitten. Eli ensiksi minä näytän nyt tämän Brain Blaster haasteen. Eli siis mä tänään menin ostaa Potsilasta Brain Blastereita. Maksetaan euron. Vähän alentus ja sitten laitoin tuonne veteen semmoista vettä. Onko siis tänään mukin vettä. Ja sitten laitoin sen Brain Blasterin, sen watermelonin. Niitä oli ehkä yhteensä 14 niitä Brain Blaster-karkkeja. En tykkää ehkä maistaa enempää karkkeja. Koska mä jännittää, mitä näistä videoista tulee. Jos tulee Little videosta esim. Näistä videoista, niin sitten toivon, että kommaisitte näihin videoihin, koska tossa on ton mun koulukaverin tai oikeastaan koulussa oleva mun kaverin tai silleen, että koulussa oleva tyttö, niin se vasta mukaan. En kerro sen nimeä. Sitten minulla on 2 kissaa. Yksi on tällainen kissa. Mä en tykkää tästä ei mitään. Tää on siis uusista petseistä tulleet. Tykkään enemmän näistä swanfaista, jossa on tällaiset reijät, eikä tällaisia reikiä. Tää on ehkä mun toinen petsi. Mun parhaalla kaverilla on aika montakin. Ja ei voi mitään, koska nyt mä siis niinku maistan ton. Hyi! Oottakaa, mä oon tehnyt tästä. Kannattiin jo ottaa noin. Koettiin tehdä. Mä rakastan ainakin tää. Ennen meillä oli tällaisesta tuossa karkkia. Se näkyy kaikki. Nyt kun on jättänyt, sit mä söin ne. No vaikea saada tossa. Nyt tiedätte, miltä nämä maistuu.